Tervetuloa Las Vegasiin, me ollaan New Yorkin edessä. Meillä on täällä Rosa ja Akam. Me ollaan seuraavaksi menossa kasinolle pelaa $100 johonkin pelikoneeseen, minkä Rosa vallitsee. Ja jos me hävitään, niin te tiedätte, että Rosa saa mun. Jos me voitetaan, niin sitten tehdään jotain hauskaa niiltä. Joo. Noniin, siinä on MGM Grand. Tonne me ollaan menossa. No niin, nyt nostetaan rahaa. Katsotaan mitä tapahtuu. Nää ottaa siis ihan järkyttäviä kuluja näistä nostoista. Viime kerralla meni $10 kuluihin, kun nostin 100. Häh? 10? 10? ATM charges a fee of $9.99. Mitä vittu? Sieltä saapu $100, 20 sinä vissiin. No niin, nyt ollaan masseissa. Nyt me lähdetään gameaan. Eli nyt meillä on $100 ja me pelataan siihen asti, kunnes me hävitään kaikki rahat. Tai siihen asti, että tulee iso voitto. Ja Rosa päättää meidän peliin. Noniin, lähdetään etsiin. Vankalla kokemuksella menee valitsemaan oikein kone. Tämä kone. Onks tää hyvä? Tässä on, tää on tämmöinen. Kato, 5 tonnia vois voittaa, 5 tonnia. 11 tonnia. Oho, laita vaan se 100 sinne. No niin, sinne voi kaikki. Toivotaan, että tää on hyvä peli. Nyt on $1 panoksella lähti pyörimään. Kui heti tullu. Jotain. Mitä vittua? Ekalla panoksella voitto. What? Kato, mä valitsin hyvän pelin. No niin, haluuko Rosa tekee? Ai kato, näin se lähtee. Okei. Katsotaan, tuleeko tänä illalla. 7 $. Kato, siinä voi tulla vielä 8. 4x, come on. 4. Kova. Hyvä peli. Mä valitsin hyvän pelin. No eka. Naisista saa aina rahaa. Eka spinnaus ja voitto yli $28. Noin, $127. Pelataanko pari tämmöstä? Pelataan tuolla 5 petillä. Ei mitään. Pelataan normipetillä, me muuten hävitään kaikki. Jep. Heti kun sä nostat panoksen, niin rahat menee. A few moments later. No niin, tää on tätä fiksua pelaamista, eli ekasta pelistä saatiin $8 tuottoa ja nyt otetaan ulos. Ja sit Rosa valitsee seuraava koneen, koska viimeksi tuli ekalla toi koko voitto. Ja Tää vitsi MGM Grand. Tää on siis varmaan joku kauppakeskus Ikean kokoinen. Eikö isompi? Tää on varmaan isompi kuin Ikea. Täällä on vaan koneita koneiden perään. Jep. Siis musta tuntuu, että tää on vähän niinku joku, tänne vois eksyä. Tää on legit joku. Tää on varmaan 3004. Nää on rakentanut vielä tän silleen, että tänne oikeesti eksyy, jotta sä et löydä ulos täältä. Sit sä vaan pelaat koko yön, 3 yötä on mennyt. Ja... Jep. Me mahutaan Akam ja Rosa mahutaan kaikki istumaan tohon. Jep. Kaikille tehty. Vaikka Rosalla onkin iso perse, niin se just ei. Yleensä jos naiset pelaa, niin silloin tulee enemmän voittoa. Antakaa aina naisten pelata. Mä oon 10 häviöt tällä viikolla ja sekin tuntuu pahalta. Sä vasta saapuit tänne. Tältä näyttää, kun käyttää koko ajan turhaa 80 senttiä. Noin 1 kerran. Ja katsotaan sitten toinen kerta. 3. kerta. Ja näin vaan se raha menee. Ja tästä pelistä ei tuu mitään. Meidän on pakko vaihtaa peliä nyt. Rosa löytää meille seuraavan pelin. Ei, sä voisit etsiä seuraavan. Etissä Rosa ja näin yhtään peliä. Ei mä etin seuraavan pelin. Nyt Lasmandolle löysi hyvän pelin. Tästä tulee iso voitto. Jos ei tuu, niin siis tulee. Oi, kun sitä koskee, kato. Ui, paina sitä. Vähän niinku se Emma. Hakkaa sitä, niin tulee. Nyt tulee. Tää on pikapeli. Pelihirmu. Rahat vaan vähenee. Kohta on enää puolet jäljellä. Eilen joku 8. Oi heti. Mitä tapahtuu? What is happening? Mitä täältä tulee? 1000. Oi, 170 voitettiin. 170 senttiä. Yes. Tiedättekö, joskus mä pelasin salaa pelikoneet sellaisessa mestassa kuin Veskun Kiskalahdessa. Siellä saa pelaa pelikoneet, jos on alaikäinen. Ihan vaan vink.
Nyt ollaan puolet pelattu ja vielä ei ole mitään tapahtunut muuta kuin, että jokainen kone pitää helvetimoista meteliä, mutta yhtään rahaa ei tule. $50 jäljellä, 15 krediittiä. Entä jos Lasse painaa sitä nappulaa, koska silloin iso voitto? Okei. Lasse testaa, joo. Laitetaan full panos ja Lasse painaa. Ai full panos? Joo, painataan, tuossa on $4 panoksella, mä voin pitää. Joo. 无处可藏，双剑划斩。我靠，对不起，对不起，对不起。外面下着雨。 Mennään vielä kerran. Quadra kill. Film for Instagram or Facebook. Yeah, we're doing TikToks. YouTube and TikTok. Yeah. I'll follow you on TikTok. Okay, yeah. But you know, the thing is, we do Finnish We do content. in Finnish. But What's your name? Oh, here I can show you. But I do it on Tuo ukko luulee, että me tehdään tällaista kontenttia koko ajan. Mä annoin sille Rosan TikTokin, niin se voisit seurata sitä, toivottavasti kelpaa. meillä on tässä nää $35, niin nyt täytyy rukoilla sen puolesta, että tulee iso voitto. Muuten me ollaan hävitty kohta meidän rahat kaikki. Kato, toinen 45. $45. Yeah. Mennään. Jatketaan vielä. Joo. Jatketaan vielä. Pelataan nyt kun se antaa. Ja nyt mä voitettiin. Mitä? Nyt meillä on $280 nyt, eli nyt voidaan lopettaa tää kasinon pelaaminen. Ne voitettiin oikeesti. Kiitos. Kiitos. Kattokaa mitä Akamosta. Kattokaa äijän pitti. Joo. One by one, paljon sua. Paljon outfit maksaa. Kengät. Lähdetään kengistä. Lähdetään tästä bussista, oli kaupan päällä, kun ostin nää kalliit korut. Joo. Tää maksoi... Tää on sellainen jotain 20 luokkaa ja mä en puhu nyt mistään niinku kympeistä vaan tonneista. Joo, aika kova. Aika... Nyt on tälleen. Mä oon nähnyt jotkut räppärit ostanut nyt niitä koruja paljon, niin mä oon päätin ottaa tällaisen. Paljon toi maksoi? Tää oli joku muutaman $1,000. Okei, ei paha hinta. Ei mikään kallis koru. Nyt kelpaa kuljella täällä Vegasin kaduilla. Me tultiin etsimään isoita kaloja täältä. Mikä tää paikan nimi oli? Sitten me tultiin etsiä isoita. Sitten me tultiin etsiä... Me tultiin tänne akvaarioon etsimään haita. Siis, kun mä oon puhunut aikaisemmin niistä harvinaisten kultakalojen treidaamisesta, niin siinä olisi yksi. Tollasen jos veisi ja myisi, niin sais varmaan paljon rahaa. Se näyttää tollaselta niinku rarelta. Noita japanilaisia. Miten hitos nää elää nää kalat? Tai mitä ne tekee? Mitä ne välkkyy? Tiedät sä, miksi ne välkkyy? Miksi ne välkkyy? Välkkyy? Niin. Hei, Rosa tietää kaiken nippelitiedon. Nyt mä en Miksi ne kalat välkkyy? Miksi noi välkkyy? Ei ne välkky. Eihän välttämättä. Kuvaaja on nyt. Hai. Siinä menee hai! Mitä? Toinen, kosketa. Noita haikaloja ei voi koskettaa. Nyt on altaassa jotain kaloja. Tässä saa vissiin koskea niitä. Mitäs menee koskee niitä? Ootko ikin koskenut kalaa? En. On. Sieltä tulee. Se katsoo kahteen eri suuntaan. Se on vähän niinku minä, kato. Kosketaan. Koske. Ui, se lähtikö? Oi! Miltä nyt käsissä tuntuu? En mä tiedä osuuks tää siihen. Jotain limmasta siellä on. Joo. Mä en uskalla koskea tohon. Uijuma! Tiedätkö mitä täältä löytyy? Uijuma! Täältä löytyy... Primeää!